Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. No päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Minun pitäisi tuo pupiaakasta ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostoa. Ei saatana! No niin, tattista tämän kertaisesta. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Perkele! No, laitetaanko sitä pullo jaloviina ja asbesti hanssi? Vai maistusko mieluummin pitkä? Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? No voin hyvän tähän, eikä sinun nyt siihen ole tarvinnut kuusta. Eikö nyt iso mies pysty pidättelemään yhtä mitenkään? Voi helvetti. Hyvältä niin, kun paran sänkin siihen kosketteli. Painu helvet! Mennään yhdessä. Heitä itse mätkeen, katsotaan. Otan minut tässä niin. Syksyn myötä kyllä tuulit puhalsi. Kaakosta liittiin. Aika pakko! Joo, joo, ja voi. Heitä itse mätkeen. Joo, ei jaksa katsoa. Ja kyllä voit hakkee muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kele. Painu vittuun, saatana. Heitä itses mätkee, saatana. Mitte se on? Ei hele! Ei hele! Siis saatana, nyt saatana nulikka painu vittuun sieltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Hele! Meitä silleen, toisin kuka sun huule. Tarvitse enemmän kuin pystyn antamaan. Hänen nimi oli Pedro. Hän oli kuin... Ei saatana! Ei saatana! Perkele! Haista vittu! Haista vittu! Haista paskaa! Haista vittu! Haista vittu! Haista vittu! Ei kun me alun perin katsotaan, että tuossa ne tulivat.
Saatana, nyt saatana nulikka painu vittu täältä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Hyi helvetti. Ja sit sä olis siellä ollut. Ollaan yhdessä, yhdessä aina. Haluan herää ja katson sua silmiin. Tallentuispa filmiin. Paljonko vielä voin sut pyytää? Turha reissu voin sulle rakkautta syytää. Se, että olis haista paska. Nämä sulle pannu paistan ja illalla. Haista vittu. Joo, joo, ja voita välli. Juhannushääk, onnea on täynnä meidän pään. Vitu muu. Haista vittu. Vitu torna. Heitä ihtes mäkkeä, saatana. Hän juhannushääk, onnea on. Tänään punainen tupla ja asunto. Älähän kloppi kaivo kuvetta, sinä meinaa maksaa. Pidetään hän juhannushääk, onnea on täynnä. Nyt se saatana sääkki. Mä oon joku herulle, että saatana siellä on mun. Eikä mä mennyt ollenkaan sinne paaneen. Painu vittuun, saatana. Aika rastas.